Sen lisäksi, että vuonna 1995 maailmaa mullistettiin näin loistavalla musiikilla, niin myöskin suomalaista mediamaailmaa horjutti historiaan jääneet mediapersoonat, jotka tämä vuosi toi mukanaan. Kenties heistä kaikkein kukkeimpana. Meidän vieraanamme on nyt, hyvät naiset ja herrat, uskoa tämä jälkeen, legendaarinen, the one and only, Antti Pizza Pekkanen. Tervetuloa. Yeah. Rock and roll. Viihtykää, rock and roll. Jos palaamme näihin aikoihin, niin hiuksia on hieman vähemmän, vastaavasti painoa on hieman enemmän. No eikä mä oon laihtunut taas, mutta olla samoissa mitoissa kuin siihen aikaan, muistaakseni. Henkisesti et kuitenkaan ole läheskään samoissa mitoissa. No en todellakaan. Niin joutunut sun kanssa tekemään hommia niin paljon, että mä oon vanhentunut tässä niinku kuukausi tai vanhennut 4 vuotta. No tuo on oma näkemyksesi, minun mielestäni sinä nuorut vuosi vuodelta. Niin. Mutta jos ajattelet noita ihan alkuaikojen fiiliksiä, niin jos määrittelisit muutamalla sanalla, niin kuinka tärkeä jamppa sä olit omasta mielestäsi? Ylivoimainen. Siis niin kun, mä en ole ihan ylivoimainen. Kenelläkään mitään muuta ollut tekemistä koko ajan kanssa. Mä en ole niin kun aivan ylivoimainen oikeastaan koko Suomen medialle. Et niin kun, näin tärkeitä hahmoja ei ole ikinä nähty. Moni luulee, että tämä on vitsi. Ehkä sun syytä alleviivata nyt sitä. Et mun alun perin piti kysyä tässä yhteydessä, mitkä asiat sulla on kaikkein tärkeimpänä jäänyt mieleen näistä vuosista, mutta mä aloin miettiä, että sulla meni ne vuodet aika lailla kännissä, niin täytyy kysyä, että mitä sä ylipäätänsä muistat niistä vuosista? Erittäin vähän. Että oli erittäin hauskoja hetkiä jossain vaiheessa. Aamuisin oli hirveä olo. Tää oli siis leikkiä, mutta mainitsin nyt muutama, sanotaan, hahmo, jotka sulla on esimerkiksi jäänyt mieleen vaikka ulkomaan vierailijasta. No herra jestas, en mä tiedä. Iggy Pop on niin kun semmonen niin kun ehkä niin kun kaikkein vaikuttavin tapaaminen. No Nick Cave oli kyllä hurja kanssa, se on niin kun, mun mielestä eräänlainen tapahtuma, kun niin kun menee haastattelemaan ihmistä ja ihminen sanoo, että sähän et haastattele mua, ja sitten se kuitenkin näytetään telkkarissa, että, niin kun, että mitä sä kusipää tuut multa kysymään noin tyhmiä. Sitten me kuitenkin päätettiin, että näytetään, se oli ihan huvittava tapaus. En mä tiedä, on niitä kaikenlaisia. En minä tiedä. Olli, ole hyvä. Niin Antti, sä oot puhunut pitkään ruutuhimosta. Ja sähän... Ruutuhimo. Niin. Niin siis silloin kun mä opetin sua töihin, mä sanoin, että sulla pitää olla semmonen. Niin. Sullahan on edelleenkin se taito sulla on säilynyt. Se on sinänsä hienoa, että se ei ole vaan loppunut se ruutuhimo, ei millään. Ei ole. Siis, ajattelin, nyt on välillä amorinkaaria ja välillä jotain muuta ja kaikkea muuta. Kauhea himo. Missä sitä nykyään tyydyttelet? No en mä tiedä, siis toi pakottaa, Joonas on pakottaa mut perjantai siellä tekemään jotain älyttömyyksiä telkkarissa nykyään. Tässä yhteydessä kannattaa muuten puffata, että Jyrkin päättymistä käsitellään myös tänä iltana 22.30. Silloin Olli Oikarinen hahmottaa näitä suuntaviivoja. Kyllä. Olli kertoo koko historian niin kuin semmosena kaarena ja mitä kaikkea tää on merkinnyt. Kerros Pizza muutaman lämpimällä adjektiivilla sun juontajaparista, silloisesta juontajaparista Minna Ojalasta, Ottavaisesta ja taas Ojalasta. Teillä oli aika lämminkin. Se oli silloin, niin kun se aloitti, se oli Ottavainen, niin sitten tuli Ojala, nyt se on taas Ottavainen. Totta, niin. Mutta aina se on ollut Minna O kuitenkin. Minna O. Mutta teillä on ollut erittäin erityislaatuinen suhde Minnan kanssa. No en mä tiedä, kun se niin kauhean erityislaatuinen suhde ole. Me ollaan molemmat Minnan kanssa Jyväskylästä, me ollaan tullut hyvin toimeen ja Minnan kanssa on ollut kauhean hauska tehdä kaikenlaisia töitä. No, tässä kuultiin jo joistakin näistä henkilöistä, niin Jyrkihän on vuosien varrella myös järjestänyt aika paljon suuria tapahtumia, joiden järjestäminen ei ehkä aina ihan niin helppoa kuin voisi kuvitella. Niin kerro jotain taustoja, että minkä esimerkiksi valtavien tapahtumien suhteen on jotain niin aivan käsittämättömiä painimatseja. Tai esimerkiksi joitakin ideoita, jotka on mennyt jo pitkälle, mutta jotka ei ikinä toteutunut. Jotain, mitä katsojat ei tiedä vielä. No mitähän niitä voisi olla? En mä tiedä, siis Rantarokit tuolla Vaasassa, ne oli aikamoisia vääntöjä, kun me tehtiin sieltä niin kuin... Rantarokilla apua. Panna Ylisellä! Se on muuten Rest in Peace myöskin niin kuin, sekin juhla. Mutta ne oli aika kauheita vääntöjä. Se oli, siis mennä sinne niin kuin jonnekin merenrannalle niin kuin tuulee tuiskuun ja yrittää tehdä sieltä järkevästi jotain televisio-ohjelmaa. Mutta sieltäkin onnistuttiin kyllä yleensä ihan kohtuullisesti. Mutta ota nyt, jos kysyit siis jotain, mitkä ei ole koskaan tullut mitään niin kuin siis sellaisia juttuja. Ota nyt, mä en muista, niitä oli paljon. Kaiken maailman ideoita on väännelty, mutta ne ei ole niin kuin ikinä sitten onnistunut. En mä muista nyt yhtään sellaista. No mä muistan esimerkiksi tämän, mitä kehiteltiin vuosia, tämä Antti Pekkarinen Show niminen TV-ohjelma. Siitä ei ikinä jostain syystä tullut. Siitä ei tullut mitään. Se on kyllä ihan totta, että se ei niinku saanut niin sanotusti tulta alta. On se ihme. Nythän on toisaalta ihan hyvä tilanne muistaa myös ihmisiä ja yhteistyökumppaneita. Onko jäänyt niinku siltä rintamalta joitain ihmisiä mieleen? Nyt kansi heittää lokkaa niinku oikein olla takaa. Paat tulee vaan, kukaan ei kuule. Ei, pidetään ne nyt niinku toistaiseksi vielä niinku tässäkin vaiheessa sisällä. Tänään uskotko, että kuinka paljon avaudutaan tuolla, kun mennään baariin muistelemaan Jyrkiä? En mä tiedä, siis
mä veikkaan, tässä kuitenkin paljon 6 vuotta, kun sitä aikaa, kun tää alkoi, niin 6 vuotta aikaa, reilu 6 vuotta aikaa. Musta tuntuu, että aikamoisia paineita kertynyt, esimerkiksi mä mennään vetää sua turpaan tänä iltana. Kiva juttu. Me ollaan monta kertaa muuten suudeltu ihan noin kielellä. Niin onkin, voidaan me jatkaa sitäkin vielä. Aina saa vissyä. Kiitos. Pitäisikö mennä katsomaan näitä parhaita paloja, kun siis Antti Pekkarinen ja Minna Ujala juonsivat yhdessä vuonna 90. Sä et sit usko, että se on ottavainen, mutta ei se mitään. Niin, se on siis nykyään oikeesti ottavainen. Et sä opi ikinä, sä oot aina ollut samanlainen. Ja oli myös silloin ottavainen. Niin, vaikka mitä sulle sanoo, niin aina se tulee väärin suusta. Niin, et sä nyt ikinä vois niinku oppia juontamaan oikein näitä juttuja. Terve! Se on se tammikuun 7. päivä iltapäivä ja niin kuin luvattu, Jyrki alkaa jälleen suorat lähetyksensä. Hyvästi jää sinä kaunisen lasipalatsi ainakin 1,5 vuodeksi, nimittäin Jyrkin vanha Environment-toimitila. Lasipalatsi menee täydelliseen remonttiin ja se remontti kestää 1,5 vuotta. Sen jälkeen palataan jälleen lasipalatsiin, päästään tuohon katutasoon, missä ennen tuollainen italialaistyyppinen ravintola. Eli uusi vuosi tuo uudet metkät mukanaan. Haluan ekaksi teiltä kysyä, että kuinka moni teistä on tehnyt uuden vuoden lupauksen? Nimittäin 60% osalaista on tehnyt uuden vuoden lupauksen ja arvaa mitä ne lupasi. He lupasivat, että he laihtuvat nyt vuonna 97 2-6 kiloa. Mut pakko vähän tää Madonnaa kyllä tässä kehaskella, nimittäin ei kovin moni on päässyt Madonnaa haastattelemaan. Ja nyt siis Mikko Jyrkistä Suomesta haastatteli Madonnaa. Juhu! Look out, look, it's a wolf. And I went, oh my god, it's a big wolf. What should I do? Lay down and be still. So I laid down and I was still, and the wolf came over me like that, and I thought, this is it, I'm dead. Jyrki Trends aina maanantaisin ja keskiviikkoisin aavistelee maailmalla puhaltelevat muut virtaukset ennen muita. Tervetuloa muuten. Tässä seuraavaksi nähdään sitten paljon toivottu U2-videodiskoteekki. Eikö se on live sieltä Rotterdamista tuo diskoteekki? Sori, tää on elikkä livenä Rotterdamista diskoteekki. Komea sitruunapallolla. Komealla sitruunapallolla. Video! Se on video. Ai se on video. Mamma mia, here I go again. All right, Mr. Cave, your latest album, Boatman's Call, is kind of a different than we used in the Cave music. So where did you get the idea to do kind of a ballad with piano and that kind of list? Rainer, do you have a light? I do have a light. I don't know, it just seemed like the right thing to do at the time. Tukholma 26. päivä tammikuuta sunnuntai. Tänä iltana Aerosmith esiintyy, tai ei varsinaisesti esiinny, mutta tulee tapaamaan ruotsalaisia faneja tuolla Café Operassa. Herrat asuvat tässä hotellissa Grand Hotel, yksi Tukholman hienoimmista hotelleista, ja huomenna olisi tarkoitus haastatella siellä Steven Tyleria. Oh, she looks like a lady! Siinä on siis legendaarisia hetkiä vuodelta 1995, eli 5 vuotta ennen kuin musta ja Villestä oli tietoakaan. Mitä sä olit silloin 9-vuotias tai miten se meni? No mä olin suunnilleen 9 vuotta, mutta erittäin priimaltahan noin näyttää. Että aika legendaarista materiaalia. Silloin jos miettii, mitä viimeisen vuoden sisällä on tapahtunut, niin kyllähän sieltäkin löytyy herkkuja, mutta on aika hyvin juttu. Tuossa muuten nähtiin siis Minna O ja Minna tulee tänään vielä. Ja Minna on muuten siellä, tuli just sisälle. Minna, tuuppas käymään tänne. Tule. Legendaarinen Minna O! Minna,
sun oli tarkoitus äsken olla tekemässä täällä juontoa? Missä sä oot kupannut? No itseasiassa mä oon ollut pankissa, että musta on tullut tätä nykyään, kun mä oon Jyrkin lopettanut tämmönen bisnesnainen, että mun täytyy kaikkien paria ja kaikkien kanssa kulkea. Kannattaa mutta ensi kerralla lainata Olli Oikariselta Sampo-pankin VIP-passia tonne. Itse asiassa, kun tässä on asunnon ostoa tehnyt, niin mä en tajunnut siis, että mun olisi pitänyt todellakin kysyä neuvoja Ollilta, koska kukaan muunhan ei rakenna niin perusteellisesti taloja, saa kaikkia puoliksi ilmaisiksi, että tietysti mun olisi kannattanut jutella Ollinkaan. I'm so sorry, Olli. Aivan kiva. Mun pankkivirkailija oli nainen, että siitä ei pelkoa. No niin, kiva kun tulit paikalle ja me mennään viimeisen päivän ensimmäiselle katkolle ja sen jälkeen jatketaan loistavaa ohjelmaa. Pikkuhetki vaan. Voinko mä ottaa keksiä? Siitä vaan. Mä otan vähän ketsuppia. Joo. Saanko mä ottaa karkin? Tietty. Ai karkin? Uusi Tampax Compact. Niin pieni ja huomaamaton, ettet edes sanoisi sen olevan tamponi. Minkä ihmeen karkin? Ei mulla ole karkkia. Uusi Tampax Compact. Suunniteltu huomaamattomaksi. Hän oli pojille ilmaa, tytöille naurunaihe. Have you checked out her hair? Frizzball. You are princess of Genovia. Me? Nyt hän voi näyttää koko koululle. Pretty Woman ja Morsian karkuteilla elokuvien ohjaajalta. Prinsessapäiväkirjat. Tulossa elokuvateattereihin. На самом деле она не настоящая блондинка. У нее не голубые глаза, это линзы. У нее не настоящая грудь, это силикон. А он вообще не интересуется девушками. У него есть друг. И одежда на них неудобна. Стоп, снято! Настоящая правда здесь только в том, что им очень хочется пить. Ну, очень. И еще тоже реклама Спрайта. Имидж ничто. Жажда все. Не дай себе засохнуть. Спрайт. Фредди Джей! Laatikko keskellä kuvasi vastaa televisiosi tämänhetkistä kuvasuhdetta. Jyrki siirtyi 18. elokuuta tulevaisuuden laajakuvaformaattiin. Siis tähän, mikä tarkoittaa sitä, että näet enemmän. Näkymä on sama, minkä ihmissilmä, eli sinä, havaitset kertavilkaisulla. Vastaanottimesi kuvan ylä- ja alalaitaan tulevat mustat palkit. Eli kuva televisiossa näyttää tältä. Jyrki. Edelläkävijä. No niin, Jyrki ja Metso perässä käveli. Hei, on riktigt god eftermiddag på er alla. Tässä mä istun sitten niinku oikeesti vanhojen kanssa, että mähän on ihan juniori tässä games. Patuja. Me ollaan patuja. Miltäs tuntuu katsella noita raitoja, jotka tuolta tulee tällä hetkellä? Masentaa ja harmittaa. Kun mä olin Jyrkissä 95, niin luulin, että eihän tää ikinä lopu. Miltä susta tuntuu? No itse asiassa mä ajattelin ihan sama. Nyt Katja jo ryhtyy itkemään. Mä jotenkin niin kauniisti tonne, kun mä olin Jyrkissä silloin, niin mä olin varma, että ei lopu koskaan. Mä olin ihan varma, että ei lopu koskaan. Tuli silti vähän yllättäen. Mitä? Mäkin olin nimittäin sitä mieltä, että kyllähän tämän pitäisi pyöriä ikuisuuden. Ei lähdetä nyt niinku heittämään sen kommin lokaan, mutta mikä aukko tähän jää? No mun mielestä kai se aukko on niin kuin tuossa musateollisuuden puolella. Siitä tehdään tänään Nelosenkin uutisia juttua, että mitäs nyt kotimaisia musavideoita ja levyyhtiöiden mukaan enää ehkä tehdä niin paljon. Mutta jäähän meille vanhoille tekijöille aukko sydämeen, eikö jääkin? Jää ainakin mulle. Hei, me just tuossa morkattiin, että lähdettiin ihan A-studion puolelle. Ei lähetä kuitenkaan. Mitä sen jälkeen, kun sä lähdit Katja Jyrkistä, niin minkälainen paikka tää on ollut niin kuin CV:ssä sulle? CV tarkoittaa sitä, kun on ollut se on kurrikulun vitae, joo. Joo. Ai niin joo, suomeksi, mutta mehän tunnetusti on aivan paska suomen kielessä vieläkin. Sinänsä kiinnostava, että silloin esimerkiksi vähän ennen kuin Hurja joukko alkoi, niin yksi toimittaja kysyi multa, että onko jännää mennä telkkariin, ja mä olin ihan, no
on se omalla tavallaan ihan jännä, että se ei tiennyt, että mulla oli 100 suoraa lähetystä takana. Että näin se on vaikuttanut. Ihan hurjasti. Kysymys. Saanko kysyä? Siis Katja on tehnyt töitä myös levyyhtiöiden puolella, niin onko sun mielestä musavideoiden taso niin kuin miten muuttunut Jyrkin elinkaaren aikana noin yleisesti Suomen maassa? No senhän kaikki tietää, että on tietysti. Ja Jyrki ei ole ainoa kyllä syy, minkä takia ne on kohonnut se taso tai määrä, mutta on ihan selvästi. Miten mikä? On määrä selvästi mitä? No siis sanotaanko vaikka 10-kertaistunut, niin ei ole hirveästi pieleen, veikkaan. Tai raha, mikä niihin laitetaan. Kyllähän niitä videoita voi tehdä vaikka kuin, mutta se olisi eri juttu, millaisilla rahoilla, että tehdäänkö ne oikeasti vai leikisti. Hei, sä olit pitkään, mä muistan, mäkin tein sellaisia juontoja, että Mikko oli meidän miehemme sitten siellä USA:ssa. Mitä sä siellä oikein teit? Paitsi juttuja meille tietenkin. Minä opiskelin siellä itseni oikeammaksi toimittajaksi. Kävin koulua. Niin. Mikä koulu ja mitä tuli sitten paketissa mukana kotiin? No mulla on sellainen viestinnän tutkinto, lähinnä kai jotain kandin maisterin välimaata puheviestinnästä. Mm. Semmoinen tuli kotiin. Mm. Sitten tuli ikävä kotiin ja olen taas täällä. No niin. Hei, no nyt voidaan niinku oikeasti ottaa isolla kauholla. Mikä on ehdottomasti parasta, mitä tapahtuu teidän aikana Jyrkissä, jos Katja aloittaa? Lähdetään. Pizza oli äsken nolaamis niinku matkalla, että onko joku artisti, joka otti paikkansa sydämessä? Voi sanoa, että se oli yhtä suurta nolaamismatkaa kyllä koko vuosi, mitä mä olin Jyrkissä. Katja teki aivan mielettömän Alanis Morissetten haastattelun, siis historian paras. Tän mä unohin, niin totta. Joo, siis kerran kaikkiaan historian paras, mutta totta kai se oli mahtava se Alanis Morissette, varsinkin sen takia, että sen jälkeen vasta näki sen Rolling Stonein kannessa, niin se oli niinku erittäin mahtavaa. Mm. Et ei vaan nolaamista. Mikko, mikä oli sun, jos otetaan tämä vuosi, kun sä olit täällä Helsingissä Jyrkissä töissä, niin mikä oli ehdottomasti paras kautta noloin hetki? No se kohokohta oli ehdottomasti kyllä toi Take Thatin haastattelu. Hyvä. Se oli. Mutta siinä oli parasta kyllä sitten se fanilauma. Vähän tämän näköistä porukkaa, mutta niitä itkettiin ihan hirveästi, kun sillä oli Robbie just lähtenyt Take Thatista. Ja Mikko, sulla oli ihan samanlaisia faneja kuin nämä tässä. Älä nyt kaivele. Lähetti kakkua ja pipareita ja sitten me muut aina ahnehdittiin, niin mitä, menkää pois. Älkää nyt vielä, kun me on paljon asiaa vielä. Hyviä juttuja jäljellä. Siis parhaat on kertomaan. Ihminen haluaa sanoa sanasensa. Nimenomaan, eikö televisio ole? Niin. Ihmiselle. No niin. Kumminkin. Niin. Me otetaan tämä noloin hetki Mikko sun kanssa kohta. Meillä on nimittäin, mulla ainakin henkilökohtaisesti on 1 000 000 noloa hetkeä, mutta sen te kyllä tiedätte. Todistettavasti suomen kieli on hanyurista. Minna! Mitä? Sulla on töitä! Milloin? Rupee horisee! Itse asiassa mä huomasin, tuossa kattokaa tonne. Tuolla on tytöillä hautakynttilöitä. Voi ei, annetaan pienet tytöille, kun on ottanut hautakynttilät mukaan tonne ikkunan taakse. Eikä tää nyt ihan niin vakavaa ole, vaikka vakava paikka varmaan onkin. Meikäläiset, kun pääsee kerrankin telkkariin, niin sit sitä kyllä puhutaan, tästä ei loppua tuu. Mut nyt hei, pikkusen muistellaan vuotta 1996, joka oli musiikkiannilta ihan erittäin valtava vuosi. Silloin muun muassa Oasis teki tuloa ja sit mä muistan elävästi yhden jutun Mikaelasta, kun Captain Jack saapui vuonna 1996 tänne Jyrkiin haastatteluun, niin heille tuli ihan ilmi riita. Jos se ihan oikein meni, niin Mikaela keskeytti se haastattelu ja sanoi, että mua kohtaa ei käyttäydytä noja. Sitten Captain Jack sai, annoit sä banaanin sille? Banaanin käteen. Banaani, joo. Mä en ihan tarkkaan muista sitä juttua, mutta se oli jotenkin niin, että herra Jack rupesi Mikaela jalaa siinä vähän pokaamaan ja sitten Mikaela puolestaan antoi, ojensi banaani. No mutta enemmittä muisteloitta, niin mennään katsomaan Potpuri vuodelta 1996, eli minkälaisia musiikkivideoita silloin ylipäätään ollut. Macarena, baila tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo pa dar la alegría y cosa buena. Baila tu cuerpo alegría, Macarena, hey, Macarena.
If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. Toi Apulaana-video, mistä äsken näytettiin pieni pätkä, niin siinä on oikeesti vuoden tekijä Teija Kotilainen alasti. Et mä neuvoisin kaivamaan sen jostain esille, kyllä, jos on se erityinen Teija Kotilais-dikkari. Mut te katsotte, hyvät katsojat, tällä hetkellä maailmankaikkeuden viimeistä Suomen Jyrki-lähetystä. Tämä vähän jatkuu Yhdysvalloissa kaikilla kanavilla, mutta täältä tähän hetkeksi. Nokia Uutuus on puhelin, digitaalinen musiikkisoitin, radio, tekstiviestikone ja paljon muuta. Näyttää kummalta. Kuulostaa hyvältä. Päivää. Nyt jäi luurit pois. Tässä osassa piti olla luurit päässä. Kiitos Jussi, mä saisin jotain luettavaa. Hai mulle Jussi luurit, en mä osaa muuten niinku toimia. Tässä osuudessa pitää olla luurit päässä. Joo, loistavia palautteita. Parasta Jyrkissä on, että te joskus näytätte muutakin kuin sokerimassa poppia. No niin, se loppu. Täällä oli oikeastaan ihan hirveän hauska täällä koneelta suoraan. Hyvä. No niin, nyt rupeaa tuntua oikealta ja niin kuin siltä, miltä homman pitääkin tuntuu. Tai jotain, Mikellä on päällä punaiset nahkahousut ja punainen takki, hiukset kiinni letillä, siinä, Raisa, lähettänyt näin, mä en ymmärtänyt sanaakaan, mitä juuri luin, mutta ei se ole kauhean oleellista, tuon mä luin.
apua. Moi kaikki. Mä haluaisin vaan sanoa teille, että te kaikki jyrkiläiset olette ihania ja mulle tulee ikävä teitä. Kiitos kaikesta ja hauskaa joulua sekä onnellista uutta vuotta. Eija Kuopiosta on näin kirjoittanut jyrkiläisille. Hei, pitääkö vielä lukea kauan näitä, vai voisiko ruveta Kimmo jo laulaa? Apua. Ai, vielä pitää lukea. Palaute. Tyhmää, että Jyrki loppuu. Miten jaksan elää ilman Jyrkin ihania juontajia? Se on vaikeampi. Hyvä, nyt tulee kirje visuaalista televisiolähetystä, kirje, jossa on kukka. Fiilis on melko haikea näin loppumetreillä, mutta ehkäpä kohtalo on pakko hyväksyä, ikävä kyllä. Näin iso kiitos. Olisin kirjoittanut isommalla, mutta ei mahtunut. Kaikista Rasmus-jutuista siis hän kiittelee. Kukka Jyrkin muistolle. Kuvastortsu toi kukka niin kuin tarkasti tosta nyt. Siinä on se kukka, mikä on Jyrkin muistolle. Jussilta tulee lisää kirjeitä. Moi! Harmi, kun Jyrki loppuu. Ville, sä oot niin ihana. Ville, joka päivä ruutuun. Ville on tänään viimeistä. Käänny tortsu ympäri. Ville on takana. Sä otan Ville kuvin sieltä. Noi. Siinä Ville, ihana. Tere! Tässä teille kolme kysymystä. Miksi Jyrki lopetetaan? Mä en muuten rupea vastaamaan näihin kysymyksiin. Mutta milloin tulee viimeinen Jyrki countdown? Tietääks kukaan? Tietääks Tiina? Olisiko tänä lauantaina? Tänä lauantaina todennäköisesti tulee siis viimeinen Jyrki countdown ja Raffelta oli tullut se palauta. Jussi, onko sulla mitään muuta? Miksi Olli Oikarinen pitää niin sika hyvää kampausta työpaikalla? Niin sika hyvää kampausta. Olli on siirtynyt rumpuihin, ilmeisesti se on joku tämmönen rumpu. Joko te voitte aloittaa sen bändivedo? Ei bändivedo, kun me halutaan muistella tässä. Apua. Ensin. Mitä? Tulee haastelu, ruvetti haastelu. Sotitaan tuolla pojalle, mille soittaa tota rumpua. Niin, samanlainen kuin päässä ilmeisesti. Mä en koskaan tiennyt, että mäkin tiskaan noilla rumpukapuloilla, mutta onneksi se selvisi tämän päivän Jyrki aikaa. Me ollaan siis musikaalisia. Hei, yksi asia, joka on tosiasia, on se, että Jyrki on paljon enemmän kuin tää 1,5 tuntia päivässä, jopa myöskin Jyrkin jälkeen. Ja aina välillä sitten, kun työssä on ollut kovin raskasta, niin pitää piristää itseään mitä erilaisilla tavoilla. Ei nyt mennä ihan niihin likaisiin tiitteilseihin, että miten me piristettiin muun muassa Minna ja minä toisiamme, mutta sä muistat, me nähdään kohta hetken kuluttaa tällaisen just piristysruiskeen, miten saadaan työkaverit hyvälle tuulelle seuraavana päivänä. Kerro seuraavasta kyy-klipistä. Aivan, seuraavan tulee siis erittäin mahtava mellevä musiikkivideo. Ja teidän täytyy huomata ne tähdet tuossa videossa, koska niitä rakennettiin tuollaisesta värkkikoneesta tuntitolkulla. Ja se mikä mua oikeasti naurattaa, niin Kimmolla oli mun vaatteet päällä tuossa videossa. Apua, kyllä! Pientä uudistusta. Kyllä, oli mun vaatteet päällä. Tissiliivejä sä oot lainannut, kaikki muut oli ihan samaa, eikö yksi yhteen? Joo, oli yksi yhteen. Sukat ja alushousut, niin ne kävi ihan, me ollaan samankokoisia. Mä oon sittemmin lihonnut, mutta ei, katsotaan nyt, kun köö esiintyy. Romeo and Juliet, to hold me when you kiss me tight. I'm gonna tell you when I'm leaving. To give me fever when you hold me tight. To give me fever, fever. When you hold me, fever when you kiss me tight. Vuodelta 1997, ja nyt mies on siis tehnyt comeback. Aivan, siis pitkien toivomusten jälkeen ypäjäläiset saivat Köön esiintymään tässä lähetyksessä. Yritimme saada jonkunnäköistä kommenttia Kööltä, mutta hän vaatimattomasti pidättäytyy tällaisista asioista, niin kuin ymmärrettävää on. Mutta joka tapauksessa nyt Incredible Care ja Fever vuosimallia 2001. Nauttikaa! How much I love you, never know how much I care. I put arms around you, I got fever when you touch me there. I got the fever, fever in the morning, fever when you kiss me tight, fever in the evening, fever when you hold me tight. You give me fever. Fever.
and Juliet, they're gonna take me down. Oh yeah, I know when they hold me. I got fever when they hold me down. I got fever. Fever! In the morning, fever when you kiss me tight. Fever! Early morning, fever when you kiss me tight. Never know how much you love me. Never know how much I care. I'm gonna put my hands around there. Fever when you kiss me tight. Give me fever. Fever! In the morning. Fever when you hold me tight. Fever! Give me fever. Fever! Yeah! In the morning, fever when you kiss me tight. Fever! Fever! Early morning, fever when you kiss me Lienee aika mennä katkolle. Sitten yritetään soittaa kärtsylle, ymmärtääkseni. Näin olen ymmärtänyt. Loistava esitys, Köö! Vielä kerran aplodit, Köö! Hän oli pojille ilmaa. Tytöille naurunaihe. Have you checked out her hair? Frizzball. You are Princess of Genovia. Me? Nyt hän voi näyttää koko koululle. Pretty Woman ja Morsian karkuteilla elokuvien ohjaajalta. Prinsessapäiväkirjat. Tulossa elokuvateattereihin. На самом деле она не настоящая блондинка. У нее не голубые глаза, это линзы. У нее не настоящая грудь, это силикон. А он вообще не интересуется девушками. У него есть друг. И одежда на них неудобна. Стоп, снято! Настоящая правда здесь только в том, что им очень хочется пить. Ну, очень. И еще то, что это реклама Спрайта. Имидж ничто. Жажда все. Не дай себе засохнуть. Спрайт. Uusi Hits for Kids. Hitit kaiken ikäisille ja kokoisille. Uskomaton määrä supertähtiä ja superhittejä. Nyt on ilo irti. Hits for Kids 3. Живет в Финляндии экономист. Sen jälkeen. No niin, ja tervetuloa sitten äänikoppiin. Sanotaan oikein käsipäivää, knippi. Päivää. Käsipäivää, sanotaan sambaa. Päivää. Onneksi ei ollut aina tällaista häröilyä, kun te esimerkiksi olette ollut täällä vähän niin kuin enemmän ollut kyllä niin kuin myöskin ajolistaa, eikö vaan? Joo, mutta ei tämä nyt oikeastaan niin hirveän erilaista ole kyllä.
Teidän piti tulla keskiviikkona jo, mutta ilmeisesti haluaisitte olla mukana tekemässä historiaa. Kertokaa nyt siis Egotripin ja Jyrkin historiasta, että paljon teidän mielestä olette kävellyt käsikädessä tämän televisio-ohjelman kanssa. No, en mä tiedä, olisi nyt ehkä käsikädessä varsinaisesti. No ei, no hyöty. Mutta tota, on sillä ollut suuri vaikutus meidänkin niin kuin olemassa oloon, tai sanotaan ehkä tietoisuuteen meidän olemassaolosta, niin tota, kyllähän se on ollut aika merkittävä rooli. En mä tiedä, mitä me oltaisiin tehty ilman Jyrkiä. Kyllä me nyt jotain oltaisiin varmasti tehty, mutta, mutta tota, tai missä pisteessä oltaisiin. Mä tiedän, on se aika suuri merkitys. Kaikkihan saa tänään niin kuin huomaatte tehdä tällaisia niin kuin listoja, mikä on ollut parasta ja mikä on ollut huonointa. Niin onko teillä jotain sellaista kultaista muistoa, mitä esimerkiksi pikkuhumalassa keikkabussissa voidaan sanoa, että kyllä ne outoja apinoita tuolla lasipalatsissa? No siis ainahan tää tapahtuu kaikkea pientä hauskaa. Se tavallaan niin kuin kuuluu tähän juttuun jotenkin. Niin kuin tänäänkin tässä on katsonut tätä touhua taas, niin tää on tällaista. Ei mulla, kun mä yritin tuossa miettiä jotain sellaista hauskaa storiaa, että mitä mä olisin voinut kertoa, mutta ei mulla oikein tullut mitään sellaista niin kuin erityistä mieleen, että se on ollut tällaista, tällaista joyridea koko, koko homma. Että. Mulle ehkä mieleen tulee enemmänkin ne tota, kerrot, kun me oltiin täällä ennen kuin se varsinainen lähetys alkoi. Me oltiin täällä soittamassa varmaan 3 tai 4 kertaa ennen kuin se lähetys alkoi jostain. Joku tunsi jonkun ja sitten meidän piti olla täällä soittamassa ja sitten meitä kuvattiin ja tehtiin jotain hauskoja leikkihaastatteluja ja niin poispäin. Sitten me päästiin sit siihen oikeaan lähetykseen. Meidän piti olla siinä varsinaisessa ekassa lähetyksessä, mutta sitten Valtari oli niin iso sana silloin, että otettiin vissiin Valtari sitten meidän Mutta onneksi te saatte nyt olla mukana tekemässä historiaa, kun äsken yritettiin siis oikeasti saada sitä kärtsyä niin kuin puhelinlangat laulaa, mutta vietetään näköisellä viinissä niin paljon joulua, että ei kerrota, että hei, te olette nyt kuitenkin mukana tällä hetkellä. Sellainen asia, Egotrippi, ettei nyt kaikki vaan niin kuin haudata tänä päivänä, niin ihan missä te menette tällä hetkellä, mitä orkesterille kuuluu? Vähitellen aktivoidutaan nyt tässä taas. Nyt on ollut vähän tämmöistä hiljaiseloa. Nyt tehdään biisejä ja ihmetellään ja toivon mukaan levy ensi vuonna. Katsotaan, kuinka käy. Mä luin jostain oikeasti, että sä olit aika avoimesti sanonut, että sua kyllästytti yhdessä vaiheessa nämä hommat aika niin kuin perusteellisesti. Onko tämä totta? No on. Kyllähän näitä tulee aina silloin täällä. Mä en varmasti ole ainoa meidän orkesterista, joka on ollut tätä mieltä. Mä oon vaan ehkä sanonut tämän julkisesti, mutta sellaistahan on. 5. levy kuitenkin on tekeillä, niin eihän tätä nyt niin kuin aina jaksa hymyillen tehdä. Että nyt tässä pikkuhiljaa rupeaa olla hyvää fiilistä taas tehdä. Että mitäs mä laskiskelin tänään, että meillä on nyt 11 biisiä, niin demottuna, että kyllähän tässä alkaa taas tulee fiilistä tähän hommaan. Se on hyvä homma, että jotain kivaakin tällaisena hautapäivänä. Mua vähän nauratti oikeasti noin hautakynttilät tuolla, että kyllähän elämä jatkuu. Niin kuin sanottiin esimerkiksi silloin, kun Robbi lähti Take Thatista. Että se oli kova pala meille kaikille. Jotenkin mä muistan sen elävästi, kun se lähti. Mutta onhan se ihan totta, että kyllähän tässä ihan järjetön aukko jää niin kuin musateollisuudelle. Ainakin vähäksi aikaa en tiedä kuka sen ja miten se täytetään, mutta niin kuin muutenkaan mua ei hirveästi innosta tehdä videoita, niin nyt innostaa vielä vähemmän, kun ei ole ketään, joka niitä näyttäisi. Vähän tässä siis, minähän voin puhua nyt menneisyydestä, kun olen ollut 2 vuotta poissa, mutta oikeasti kun tavallaan lähti uusia kouluja jopa niin kuin tuli sen jälkeen, kun Jyrki lähti toimimaan, niin sitähän voi kysellä nyt, että mitä niin kuin esimerkiksi koulutetaan musiikkivideo-ohjaaja. Entäs teillä tällainen, Jyrkihän haukuttiin hirveästi silloin, kun se alkoi, mutta haukuttiin siis niin kuin perusteellisesti läpi vuosi, niin oletteko te huomannut nyt tällaista hauskaa, että nyt itketään sitten oikeasti sit mitä bändit, ja mä en nyt niinku osoita teitä sormella, mutta myöskin levyyhtiöt sille, että nyh, mitä me nyt tehdään? Niin, oon huomannut kyllä, että kyllä se nyt selkeästi on sellaista, että kun tää on häipymässä tää Jyrki, niin selkeästi huomataan, että olihan se sittenkin ihan hyvä ainakin olla olemassa, että onhan tässä aika paljon bullshittia tullut tässäkin ohjelmassa niin kuin monesti esille, mutta onhan tässä paljon hyvääkin. Mä en tiedä, monta ihmeellistä niin kuin dat-bändiä on
aikoina niin haastatellut, että oot ihan oikeassa, että kyllä välillä oli vähän sellainen olo, että hoho. Kelataan taaksepäin vuoteen 97. Muistatteko te yhtään? Mitä? Mä ihan kohta lopetan. Mä kuulun vaan tuolta ohjaamusta, että pitäisi lopettaa. Muistatteko te yhtään videota vuodelta 97? No ei, ei täällä, täällä on hiljasta. Nyt me voidaan siis lopettaa. Anteeksi, taas minä rupesin puhumaan liian pitkään. Kiitos ja jatkakaamme Illemalla. Kaikkien muiden hienojen asioiden lisäksi tämä on hieno hetki myöskin siksi, että meillä on kameran takana Juhis, joka tuli tänne vuosia sitten kameraharjoittelijaksi, mutta sen jälkeen istunut pari vuotta tuolla editissä. Minkä takia sä et ole kuvannut aikaisemmin? Tämän takia. No, hyvä editointiuraa tästä eteenpäin. Tässä on Heta. Heta, sä olit täällä pari vuotta, eikö näin ole, Jykäs? Joo, siis mä tulin 99. Mulla oli itse asiassa vappupäivä, oli mun eka duunipäivä. Sitten mulla oli jääkiekkoilijoita tai englanninkielisiä jääkiekkoilijoita haastateltavana. Sitten me oltiin jossain toimme kojuilla ja niin kun, ei mitään tekemistä oikeastaan niin kun musiikin ja trendien kanssa. Mitä sä teet siellä? Kilinä ja kolina kuuluu. Mut hei, nyt me itse otetaan kapulan, koska me kiusattiin sua silloin Tiinan kanssa vähän tiistaina, mikä oli kieltämättä, se oli aika ikävä homma. Niin. Ja me pyydetään sitä anteeksi. Eli nyt tulee nyt balsami sun haavoille. Ville, näin susta oikein unta viime yönä. Oo mulle ja mun kanssa treffeille, baby. Ota mut, Lilli. Grrr. Lilli, palveluksessanne. Oho. Niin, Heta. Sit mennään katsomaan vissiin videoita vuodelta 97. Joo, 97. Mitä? Oliko se Bubuman vuosi? Bubuman rulas sinä vuonna. Tää on tosi kova. Muitakin on sinä vuonna tehty muita videoita, mutta muun muassa Bubuman. Katsotaan, mitä videoita silloin on tehty. Let me see you just bounce with me, just bounce with me, just bounce with me. Come on, let me see you just slide with me, just slide with me, just slide with me. Come on. Let me... Ah,
Juu. Seuraavana tässä on kaksi Jyrkin aika pitkäaikaista juontajaa. Mikaela aloitti syksyllä 96 ja Joonas tuli sitten mukaan siinä vuoden vaihteessa. Kohta äidin kanssa jutellaan vähän lisää. Puhutaan myös siitä, kuinka Joonaksen leuan koko on kasvanut itse asiassa ja välillä taas niinku tippunut siinä aikana. Korostaa, että luhus talking. Näin on, mutta ei se mitään. Sulla ehkä noita painoindeksiä on vielä muuttunut tästä enemmän matkan varrella. Mutta katsotaan, mitä kaikkea nämä kaksi henkilöä ovat sählenneet vuosien varrella Jyrkissä. Tee silleen, että ei katsota. Moi, ajaja, joku löi päähän. Seuraa. Tarkkaavaisimmat oppilaat ovat jo varmasti huomanneet, että tämä talo ei ole Kalevan katu 4, vaan Helsingin lasipalatsi. Ja täältä siis tehdään lähetystä, mutta mikään maailmoja mullistava tapahtuma se ei ole, vaikka onkin, sillä tämä on eräänlainen resurrection-ilmiö. Täältä Jyrki on saanut alkunsa, ja tänne se tulee myöskin jonain päivänä päättymään. Toimivaa järjestelmää. Tämä on meni. Ollaanko me esimerkiksi nyt lähetyksessä, saasko tietää? Tää näyttää merkkiä ja sitten se on silloin korva. Onko se varma, että se video pyörii siellä? Joo. Eli kyllä se menee. Mä luulen, että tämä menee ihan putkeen kai. Minä olin siis oikeassa, olemme todellakin kuvissa. Tervetuloa, Mistu Mies. Ja tämä on tällaista, täällä Tallinnassa kaikki ei aina toimi, mutta ei toimi Suomessakaan. Juhu! Meillä on maailman tähtiä täällä. Arvatkaa, mitä niille on tapahtunut. Ne on pukuhuoneessa ja ovi on lukossa. Ne ei pääse ulos sieltä. Tää on se hetki, kun ihmetellään, että mitäköhän sitten tehtäisiin. Tuleeko ne ulos sieltä? Parska on tää meidän henkilö, joka aina niinku tietää asioita. Missä sulla on se mikki, niin mä voin kysyä sulta. Kyllä vasta. Vaikka tosta. Mä kuulen. No niin. Mitä tällä hetkellä tapahtuu pukuhuoneessa? No kaverit meni sisällä ja avain jäi ulkopuolelle. Ja se on... Puolessa minuutissa ei keritty vielä saada oveen rikki, että nyt jonkun täytyy joku rikukiri tai joku vastaava saada repiä se ovi auki, että saadaan kaverit ulos sieltä. Voitaisinko me mennä katsoa, mitä siellä tapahtuu? Voitais mennä. Olisiko meillä kamera katsomassa, mitä tapahtuu siellä? On. No niin, me mennään. Onko se siellä alhaalla? Hello boys! Are you in there? Oh, big problem here. Hajotetaan tää. Nyt hajotetaan ovi. Stay away from the door. Shall we go outside now? Let's do it. Okay, come on. And I have a simple question. What's your opinion about women in general? I think women in general have come a long way with their rights and everything, but I think a woman should stay a woman. What we have today, what I don't like about women is they're trying always to wear like, you know, be the man in the house, always wear the pants in the house. It's fine, but not with me. You know, I'm one of those macho guys. Dream on, make my day. You will find a better way. Dream on and you realize.
But I grab guys too. You know, I grab your where is he? Wait a second. I grab this guy. Stay right there. I grab this guy. Yeah. All right. You know, I said, he came here and said, hey, how you doing? I said, I'm doing great. But that's the way I am, you know? This is me. Thank you very much. You had a mic already. I was going to interview that one. Thank you. I got you laughing. You fat! Oho! Hei, mun on pakko koittaa hei Mikaelan pulssia, paljon tää nyt on. Musta tuntuu, että tää on aika paljon. No, kiihdyit sä vielä. Kyllä mä vieläkin suutun. Kyllä mä vieläkin suutun. No hei. Ihan älyttömän hieno potpuri kyllä. Tuossa tuli muuten se lopussa se Captain Jack-kohtaus, josta aikaisemmin tuolla sitten puhui ja nähtiin kaikkea. Se on jännä, miten televisio muuttaa ihmisiä, varsinkin tuolloin kun oli ne putkikamerat, niin Joonaskin näytti paljon paksummalta. Se on ihmeellistä, että mä oon kiitollinen, että tekniikka on mennyt eteenpäin, että mä oon päässyt oikeuksiin. Kun mä katsoin noita pätkiä, niin varmaan kellään ei ole mitään sitä vastaan. Mä oon täysin valmis myöntää, että mä oon ollut tämän ohjelman kaikkein aikaan nolojuontaja. Siis, mä myönnän sen ihan saman tien. Ei mitään, ei tarvii enää niinku keskustella siitä. Sä huusit aika kovasti tuolla. Mennään sanoa monta kertaa turpaa, siitä on yksi lööppikin tuolla meidän yläkerrassa. Yritit sä hakea jonkinnäköistä pientä respektiä, tuolla sä oot kertonut monta kertaa omassa showssakin, että toi klamydia ja keikkapussi siis tämmönen on ollut ehkä rankin, mitä se on ikinä tapahtunut. Ei, siis ei se ollut rankinta, mitä mulla on koskaan. Ootko sä kato, kun sä oot bussissa, niin on se aika rankkaa. No, täytyy sanoa, että mä en ole sen jälkeen matkustanut bussissa enkä ratikassa, enemmänkin taksissa. Mutta ymmärtääkseni sä kuitenkin siis oot saanut turpaa, sit mulla se oli vaan lähellä. Okay, siis, Suomessa on kuitenkin merkittäviä TV-juontoja, jotka on saanut turpaa, siis sinä ja Petteri Ahomaa. Onks mä mukaan saanut turpaa, mutta siis kerro oikeesti tästä klamydia-reissusta, niin se oli vissiin aika mehustusta. No ei, mehän ei pysytty, siis minä ja kahden hengen kameratiimi siinä tahdissa, siis tämä meidän kiertue kesti 2 päivää, klamydia se kestää vuodessa 300 päivää. Ja me pysyttiin sitten 2 päivästä niiden tahdissa 1 päivän. Mutta täytyy sanoa, että kun ne 2 pornista on tullut luettua siellä keikkadösessä, ja sitten Vesku, jonka niin kuin 3 kertaa vuodessa tapahtuva suihku on niin kuin jäänyt taas väliin siinä aamuna, niin täytyy sanoa, että siellä on mielenkiintoista. Että kyllä siinä humaltuu. Terveisiä vaan Vaasaan. Jos ei mitään muuta hyötyä Miksulle ollut Jyrkistä, niin ainakin se, että sä opit tänä aikana erittäin hyvin suomen kielen. Niin, no tänäänhän mä oon ollut tosi hyvä. Mä haluan nyt vaan kertoa, että mä olin ollut ensimmäisen viikon siis töissä ja ensimmäinen lähetys oli sellainen, että joo, että sä veät sen niinku suoraan lähetyksen. Sitten mä olin sillä, anteeksi, mä oon ikinä tehnyt suoraa lähetystä, enkä ikinä puhunut suomea työkseni, että kiitos vaan. Niin päätit aloittaa sen sillä, että kerrot vitsin. Niin. No sitten meni viikko. Kerrottiinko sulle, että tämä ohjelma tehdään suomeksi niinku aikaisemmin? Tiesi, mutta mä ajattelin, että mä saan harjoitella jossain niin kuin kahvinkeitossa tai jossain, mutta ei. Niin sitten ensimmäinen työviikko oli ohje. Mä olin kyllä sitä mieltä, että mä oon aika paska. Siis aika huono itse asiassa. Faksista tuli paperia niin kuin näin paljon. Sitten siinä luki niin kuin perjantai viimeinen faksi sille, että ottakaa nyt helvetti pois se lihava, niin kuin puhevammainen, näkövammainen, läskivammainen ääliö telkkarista pois. Ja se ei ollut niin kuin kukaan muu kuin minä. Ja oli tämän oikeassa. Ei kai nyt se, että ootko sä varmaan, että semmonen Joonakselle? Toi oli tosi. Se oli Joonakselle tarkoitus. Mut hei, tiedätkö, me ollaan Mikaelan kanssa tehty sulle nyt tämmönen keksi. Okei. Okay. Itsekö paistat? Joo, ihan itse ollaan paistettu. Minna on kyllä aika velho keittiössä. Niin. Tää symbolisoi jotain menneisyydestä. Tässä ilmeisesti lukee siis jotain. Oho. Se lukee boobies. Selityksen paikka. Siinä lukee boobies. Niin siis tässä on legendaarinen Bubuman, joka on siis tää yhtye, jossa laulaa Rami. Eiku Rami. Musta tuntuu, että mun mielestä on syytä vetää siis niinku kertakielon päälle niin sanotusti vanhojen aikojen kunniaksi. Terveiset Bubumanille. Tunta tatata tunta tanta tunta takata tunta tata. No ei. Toi oli tosi lapsi. No niin, Katja Noa jatkaa nyt sit tuolta ulkoa. Miksei tää loppu? No niin, tosiaan Jyrki, viimeistä päivää viedään. Tänään ollaan nähty vanhoja klippejä ja vanhoja juonteja ja uusia juonteja. Mä en oo muuten ikinä tavannut sua, elikkä Tiina Kylmälä, hyvää päivää. Katja Stoll, hyvää iltaa. Hei. Mitäs kuuluu? Kiitos, hyvää entäs itsellesi. Joo, ihan kiva. Tää on ehkä vähän kylmä nähdään, näissä. Niin, kohteliaisuus on hirveen tärkeetä. Ihan vaikka tää Jyrki jää tähän, niin muistettais olla siellä kotona kohteliaita. Oli ilma mikä hyvänsä. Joo, se on tärkeetä. Tähän väliin! Ei ihan kohteliasti vaan sanot, että tähän väliin. Tähän väliin. Mennään sinne mainoskatkolle. Joo. Tää on ihanaa. Kiitos. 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 Ja katsokaa nyt, mitä ennen kuin oli Jyrki, niin mitä oli silloin ihan oikeasti niin kuin semmoista nuorisotrendimeininkiä telkkarissa. Ei mitään.
Minä olen Täke Halonen ja te katsotte Jyrkiä. Hän oli pojille ilmaa, tytöille naurunaihe. Have you checked out her hair? Frizzball. You are princess of Genovia. Me? Nyt hän voi näyttää koko koululle. Pretty Woman ja Morsian karkuteilla elokuvien ohjaajalta. Prinsessapäiväkirjat. Tulossa elokuvateattereihin. I'm just showing my friends the boat. Let's talk about it later. We should have talked about it before. Laatikko keskellä kuvasi vastaa televisiosi tämänhetkistä kuvasuhdetta. Jyrki siirtyi 18. elokuuta tulevaisuuden laajakuvaformaattiin. Siis tähän, mikä tarkoittaa sitä, että näet enemmän. Näkymä on sama, minkä ihmissilmä, eli sinä, havaitset kertavilkaisulla. Vastaanottimesi kuvan ylä- ja alalaitaan tulevat mustat palkit. Eli kuva televisiossa näyttää tältä. Jyrki. Edelläkävijä. Aivan tajuton juoksu tulee sieltä. Nyt tässä yhteydessä pitää välittömästi sanoa, että kun vaihdettiin juontajat vähän nuorempiin, niin pitää vaihtaa sitten muu crew vähän vanhempiin yksilöihin. Eli tervetuloa vaan teille nyt sitten Patsi siellä Harjapää ja sitten ohjauksessa siellä Antilan Marko. Onko teillä kivaa? Ilmeisesti. Mä haluaisin kiinnittää huomiota Pasi Harjapään kuvaustekniikkaan. Harjapää, voisit näyttää tuossa äskeisen, mitä sä pidit. Siis tää on, niinku, tää on sensaatiomainen tää, mitä... Kyllä. Herrasmiesmäinen. Ei oo niinku... Siis ei kädet tärisi eikä mitään. Se pysyy siinä ja se on niinku täysin hallinnassa. Toi on kadehdittava, ihailtava. Sitä piti tästä höpistä. Me löydettiin tänään tommonen juttu. Joo. Nimittäin kaikille tuli hirveä paniikki, että kun ei saada kuvia ikinä mistään. Nyt sitten Jyrkin hautajaisessa ikään kuin pakko ottaa kuvia, niin... Osa jengistä tällaiset... edes tiennyt, että tämmöstä on olemassa. Siis en minäkään tiennyt. Elikkä siis viralliset Jyrki-kamerat. Tässä lukee musiikki, elokuvia, trendejä. Jyrki. Näit sä R-kioskilt vielä, elikkä... Käykää ostaa itselleen, että tämä on varmasti harvinainen. Kivat mainospalat. Siis näet saa vieläkin. Siis me käytiin pari tuntia sitten ostamassa nollaiset kamerat, että sieltä sitten hakemaan sieltä vaan omat kotiin. Mutta ei saatu, sä teit tuota leffapuolta nyt enemmän ja nyt enskarikin sitten sit jää pois. Joo, enskarikin siirtyy. Eli no, ensi ilta ohjelma tiedoksi vaan kaikille, ettei tämä mene tällaista ihan sisäpiirillä. Siirtyi tosiaan niin sanotusti mullan alle, mutta ei voi mitään, ei voi mitään. Kyllä tämmöisiä aukkoja jäänyt ohjelmakarttaan, että pois vaan kaikki leffat ja niin, musiikit ja muut. Niin ja kymppitonnia ja napakymppi. Hei, mitä riittäväisä siellä elämä on käy? Välillä aika kakkaa. Me joudutaan itse asiassa, ainakin minä allekirjoittaneena joudun liittymään tähän surullisen kuuluisaan Kari Salmelaisen ja Riitta Väisäsen joukkoon. Nimittäin tämän päivän jälkeen ei paljon töitä. Jos jollakin on duunia, mitä tahansa, ei me soittakaa bussi tai... Kattokaa meitä kolme. Kattokaa, tai ainakin meitä kahta. Okei, hei, mut nyt asia, nimittäin tota... Mitä te muistatte vuodesta 1998 tai ennen kaikkea musiikkivideoista vuodelta 1998? Tämä on todella paha kysymys, koska vuodet tässä kun on jo niin vanha, niin vuodet alkaa kerta kaikkiaan mennä aivan sekaisin. Että eiköhän se kuitenkin Don niin Huonot linjalta lähde mulla toi dikkausosasto. Mennään katsoa, mitä todellisuudessa tapahtuu. Hyvä, mennään. Yeah. Yeah.
Tein täällä just, että Criss Cross oli sellainen bändi, mistä ehdottomasti pitäisi tehdä sellainen Where Are You Now Guys, mutta ei ainakaan tehdä tähän Jyrki-ohjelmaan, tehdään johonkin muuhun ohjelmaan. Me ollaan nyt Tornio-muistelohetkessä, eihän niin kuin Torniokin olisi jotenkin hautakynttilän niin kuin arvonne tänään, mutta me ollaan oltu ainakin miljardi eri matkalla ja meidän piti kerran tehdä sellainen Lontoo-dokkari, joka oli puoli tuntia. Mikä sulle tulee mieleen tästä Lontoo-dokkarista? Puolalainen vodka on hyvä. Siis mehän tehtiin matkailuohjelma pilottia. Kyllä. Se oli maustettua vodkaa ja se oli tosi hyvän makusta. Ja ne puolalaiset pässinkivekset oli aika lailla hyviä sellaisia. Olit sä Katja matkoilla Tortunkaan miten paljon? No en mä muista, oltiin paljon, mutta mä muistan kyllä sen yhden keikan, kun me oltiin tuolla Tukholmas. Me oltiin matkoilla ulkomailla. Niin sitten meillä oli tällainen huudahdus, mitä mä en oikein muista, miksi me huuettiin, mutta me huuettiin aina Jerry Bergström. Huuetaan yhdessä yhteen nyt. Jerry Bergström. Ja sitten meillä oli joku muukin. Ai niin joo. Se oli se lehmä. Sekin niin. Piti huutaa aina. Se oli aina. Siinä radio-ohjelmassa, mikä tuli aina niin kesken spiikkiin yhtäkkiä jotakin sekoilla. Joo, mutta se oli ihmeellinen keikka siltä osin, että mentiinkö me tekemään Tina Turnerin haastattelu. Joo, mutta sitten 2 minuuttia ennen kuin se haastattelu piti tehdä, niin sitten meille sanottiin, että ette te kyllä mitään haastattelua saa, että kerätkää kamppeen. Sitten me itkettiin siellä käytävässä lähestulkoon makuultaan ja sitten yhtäkkiä joku tuli sanoa, että ei kun tehkää sittenkin ja tehkää se vaikka uutisiin jooko. Sitten me halvaannuttiin ja tehtiin kylläkin. Joo ja mun jakaus oli seuraavana päivänä Ruotsin Päivälehdessä. Niinpä olikin. Ja kerroimalla, kun me oltiin ylpeitä ihan kyynellä silmässä, tutkittiin aamupalalle. Siis on meidän torttu. Jakaus suorana. Hyvä, että jäi suoraksi jakaus. Joo, nyt me lopetetaan. Täältä kertoo yksi kaveri sanoa, että nyt hiljaa. We do a lot of interviews and you probably do a lot of interviews. And so here's the chance for us to really do a dumb interview that doesn't matter and, you know, we can just have fun with it. Okay. I have no idea if I'm fucking finished or not, but, you know, it's cool to hear that, so. What? Wasn't there a movie where they had, like, the big camera and the little video camera and they go back in the woods? Blair Witch Project. Is it a big cultural shock to come in the middle of a forest to play? In the middle of a forest? I kind of feel like Robin Hood, yeah. It's a little weird.
But then every once in a while you have like blonde girls walking by and... Piece of Angel of Death was in Gremlins number 2. So when... Yeah, see, we didn't know about that. No, I didn't know about it because I saw the movie and heard it myself. I was like, oh, Angel of Death is in that movie. We have no writing credit, no music credit to that. Yeah, Disney owes us money. We gotta talk to Disney. Hei! Kun mun pitää itse haaviin se. Niin, niin mä lainaan. Mulla on haavi. Ota tää iso haavi. Sitten otat, kun sä oot tarpeeksi väsynyt, niin otat tää haavi ja nostat se sieltä. Ei tää homma halussa. Alakautta, takakautta, pyrstön kautta. Sieltä just. Yes! Hyvä Jari! My first! Hyvä Jari! First fish in my life. Miltä tuntuu? Hieno kirja. Sanotaanko, että... Ei pysty sanoa. Tää on wonderful feeling, niinku amerikkalainen tapa sanoa. What is that? What are you fighting off? Is that a towel? Yes. A fucking towel! Can I hold that camera? This camera. No? Yeah. Okay. He's very clumsy. No, I'm not. I'll be very, very careful. Go on! Are you okay over there? You're not looking so good with that camera. I got it. I've heard in interviews that you have absolutely, positively no talent. Yeah. And? Kreikkalaiset varvarifilmeet ovat nykyään pahvia. Illuusioni on särkynyt. On valetta. Silmän luette kaikki. Tämä ei ole edes kreikka. How are you? Fine. Sehän puhut suomea. Joo, kyllä. No mutta sehän on helvetin hienoa. Saako tänne tulla? Kyllä, tulkaa sisään. Good morning. Morning. Do you have a hangover? Om säger att har man en stor näsa så har man även en stora fötter. Det har jag ju, så det stämmer. Hej. Täältä ei pääse pois. Tuleeko Ultra niinku lopettamisen jälkeen niin 13 soololevyä? Kyllä niitä varmaan rupeaa sitten tipoittaa tulemaan. En mä tiedä. Kerkko ainakin on tekemässä. Joo, kaikki on tekemässä. Kuinka monessa haastattelussa teiltä on kysytty näistä kaasunaamareista, mitä te pidätte keikoilla? Lähes kaikissa. Kiitos kysymästä. Raskaampaa. Ei tää haastatteluanto on kyllä ihan kivaa. I don't know too much about the British royal. You can talk Swedish royal family. What about them? I know our king just got busted for driving too fast in his Ferrari in Denmark. He drove 250 kilometers and got busted. Let me get this straight, okay? Let me get this straight. The king of Sweden is speeding in Denmark. Yeah. And he doesn't think he's gonna get busted. Missä tää sifonkihuivet on? Me ei näe yhtään. Mulla on täällä housuissa, mutta sä et varmasti halua nähdä niitä. En mene, mutta katsojat haluaa. Joo, jätetään se sinne. Kytkii ensin. Shameless promotion right here. Look at this. You know what? They're junk. Really? They're a piece of shit. And that's why your name's on them. Exactly. And with that, that's the end of the interview. Okay. Thank you very much. Mikä on ollut, Ylitornio, kaikkein mieleenpainuvin haastattelu, jonka olet tehnyt? Kyllä niitä on niin monia, että... En mielellä lähtisi nyt hakemaan mitään sen ihmeellisempää. Haluaisin, että yhden kuitenkin mainitsit. Motorhead on aina ollut kiva. Me on sitä 3 kertaa haastatellut ja Pantera on kans ollut kiva. Itse olet myös sellaisia moottorikavereita, kun Motorheadista pidät. Niin, onhan minulla auto kyllä. Sitä minä lähinnä tarkoitinkin. Haluatko vielä jollekin lähettää terveisiä näistä yhtyeistä? Hei Lemmy. Se on Lemmy. Lemmy. Niin. Luultavasti katsotkin tätä. Hei. Kiitos. No selvästi paljon hauskempia jamppoja on tuolla nuo yläkerran väki, koska hirveä nauru kuuluu sieltä. Katsotaan meitä telkkarissa. Aivan mahtavaa. Ihanan näköisiä.
Kato, sä oot telkkarissa, Joonas. Jälkeen meidän takaraivoa kuvatko vaan edestä. Tämä mun oikea profiili on paljon huonompi, kuin vasen. Eikö näytä paljon paremmin? On, mutta tiedätkö, mistä se johtuu? No. Se johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että sulla on tällä puolella paljon paksumpi pulsari kuin toisella näytä. Tämä on tämmönen ohut. Tämä on tämmönen etiopialainen pulsari ja tämä on tämmönen länsimainen hyvinvointipulsari. Tämä on vähintään kanadalainen pulsari. Mutta hei, meillä oli tosi tärkeä asia tähän väliin, koska Jyrki on vuosien varrella myös palkinnut parhaita musavideoita. Ja katsotaan tähän väliin, että minkälaisia nämä tilaisuudet on ollut. Niin, niin, tähän väliin katsotaan. Niin, me eikö mennään katsomaan? Mennään. Tervetuloa Jyrki Video Awards 97 gaalaan. Linda Lampenius ei tule esiintymään tässä lähetyksessä ollenkaan. Tässä kohdassa ne lasit tipahtivat, mutta nyt ne ovat tukevasti päässä. Elikkä kotimainen dance video vuodelta 96 on Valdon The Look. Mutta paljon muita korkea-arko voi arvoisi a breakdance. Herroja! Kyllä se on Don Huonot ja Riidan Kylväjä! Tämä on Sisters of Sweden ja Jumpin'. Miten menee tää Village People -tanssityyli U2-tavalla? Mikä on Suomen paras musiikkivideo? Voittaja on kaikkien Suomen naisten rakastama, palvama Apulanta ja Liikaa! Ihana päästä halamassa. Tuntisitko sä käteni? Viimeinen ilta sivilisaation parissa, Rasmus! Hyvät ihmiset, tässä kappaleessa puhutaan äidin kanssa rakastelusta. Pärikäisiin! Nyt on tullut aika sanoa hyvää yötä ja kiitokset. Ja meidän puolesta kai hei hei. Suurempi. Tervetuloa Helsingin Lasipalatsiin valitsemaan kuluneen vuoden parhaimmat kotimaiset ja ulkomaiset musiikkivideot. Mä ajattelinkin lähteä tänä vuonna tällaiseen asiallisempaan linjaan nimenomaan, että ihan peruslasit päähän. Valtsun porukka kappaleella Teet minut hulluksi. Haluan kiittää erityisen paljon Jyrkiä ja kaikkia teitä katsojia. Kiitos. Ulkomaisen rock-videosarjan voittaja on Smashing Pumpkins videolla Ava Adore. Niin kuin huomaatte, meikäläinenkin on hiukkasen liikuttunut. Kotimaisen heavy-videosarjan voittaja on Him-videolla When Love and Death Embrace. Kiitos Mikko, kiitos kaikki asianosaiset. En aio kertoa mitään ufosta ja paranormaalista ilmiöstä tänä iltana täällä, enkä mistään muustakaan hevistä, joka liittyy extraterrestriaalien ilmiöihin. On Andy McCoy, videolla Mind Over Matter. Mä haluan kiittää kaikki mun faneja ympäri Suomea, jotka katselee tätä. Voittaja on, seksikömmän videosarjan voittaja Graf-videolla on Graf! Thank you, kiitos RV, kiva olla Suomessa. Mutta kaikki hyvä loppuu aikanaan ja niin tekee myös tämänvuotinen Jyrki Video Awards. Ensi vuonna nähdään samoihin aikoihin. Hyvät naiset ja herrat, Pom Funk MCs. Oikein mukavaa perjantai myös ilta. Tämä on suora lähetys Helsingin Lasipalatsista Biorexin aulasta. On nimittäin aika järjestää tämän vuosituhannen viimeiset Jyrki Video Awardsit. Mua jännittää niin, että mennään pissit tulla housuihin. Ei lopeta, et saa mua susta välittämään. Sun pitäisi jo ymmärtää. Ja nyt menemme
pienelle katkolle, mutta katkon jälkeen arvomme muun muassa arvomme vuoden vientikelpoisimman videon, eli pysykää mukana. Vaan Lenni Kalli on sekä lyhyt että visuaalisesti näyttävä. No, miksi te ette tanssinut? Joo, no, mullahan meni noin nivelsiteet. Suomen häjyin ohjaaja Aleksi Mäkelä! Heipä hei! Nyt on se aika illasta, kun arvotaan, että arvotaan. Tää oli jo toka kerran, kun mä mokasin. Näin sointuihin on hyvä lopettaa tämän vuosituhannen viimeinen Jyrki Video Awards lähetys ja gaala. Kiitoksia siis tehosekoitin. Suoraa lähetystä VR:n makasiineilta Helsingistä. Jyrki Bileet, intelligenssit alle natsaa. 1-2, metsit sata prosta natsaa. Intellijö, katso, Petter on pii. Elastinen, iso H, stop, Helsinki. Rytään jakamaan illan Video Awards-palkintoja. Ensimmäisen palkinnon vuoden vientikelpoisin video. And now it's time to tell the world the winner of the best exportable video of the year is Kimmo Petrol, Child Is My Name. Kiitos paljon. Mä haluaisin kiittää muutamia ihmisiä. Ensimmäis Miikka Lommi, ohjaaja. Miikka, mä näin sut tuolla äsken. Sä oot mahtava. Siis vuoden tulokas on Darude. Kiitos. Kiitos. Hyvä yleisö, antakaa iso käsi bändille nimeltä Apulanta. Kimmi, sä oot niin komea, sä oot niin hyvän näköinen, ei kukaan pysty siihen kuin sä. Ja vuoden paras. Rock on. Apulanta käynnissä taas! Niin sanottu Phoenix-palkinto myönnetään suuresta taidosta tulkita kuvallisesti suomalaista tuskaa ja ahdistusta koskettavalla tavalla. Tuukka Temonen! Me ollaan kaikki tonne kerran näytetty peffoja, miten se olisi sun kanssa, uskallatko? No. Yes, upload! Vuoden paras pop-video on Ultra Braa-biisillä Villi Viili! Kiitos kaikille. Tää oli tosi odottamatonta. Kiitos. Seuraavaksi palkitaan vuoden paras metallivideo. Ja tämä vuoden paras metallivideo on Sentenced Killing Me, Killing You. Paras dance-video tänä vuonna on World Those People. Ja vuoden paras ulkomainen video on Red Hot Chili Peppers, Other Side. Ja vuoden paras kotimainen video on Darude!
aika pitkä lista. Juuso. Mikko. Arvoisa juhlayleisö, rakkaat katsojat, tervetuloa Jyrki Video Awards -gaalaan Teera Magazineille Helsinkiin! Vähän jännittää, kun... Mikäköhän se on? Oho, se oli Emmia! Break a ball. Miten te olette valmistautunut? Me ollaan käyty leirillä. Ja voittaja on... Zen Cafe. Ja huutamylläkkä pystyy. MC Mariko kuuntelee siis kirkkolaulua 1400-luvulta. Rock-palkinnon Jyrki Awardsissa voittaa Suburban Tribe, Frozen Ashes. Ei voi paljon kiittää. Kerros meille esiintyy bändi, josta itse Maikkarin toimitusjohtajakin dikkaa, The Killer. Campau Sebas Music in Me. Ensinnäkin me halutaan kiittää Mr. Boban Vadekia, joka on tällä hetkellä Unkarissa maatilalla. Vuoden videoohjaaja on Taku Kaskela. Onneksi olkoon. Lavalla on tällä hetkellä joidenkin mielestä Suomen paras hip-hop-artisti. Mies on tunnettu kantaottavuudestaan. Ainakin tänään hän on kantanut erään suomalaisen mediapersoonan kuvaa kaulassaan ylpeänä. Hyvät ystävät! Oikeesti, tää on uskomatonta. En kellannut tällaista tapahtuis. Haluatteko te kenties nähdä Jussilta Ollin alasti? Entäs Tiina? Entä meitsi? Ja voittaja on... Crazy Town, Butterfly. Suurkiitos. Come my lady, come my lady. Paras kotimainen... on... Rasmus! No niin. Täytyy ilmoitella, että tää on paras palkinto, minkä näistä palkinnoista voi ikin saada, koska tää on yleisön äänestyspalkinto. Kiitos teille! Tälläs joka meistä saa! Sigi! Come on, Philip! Tässä me halutaan kiittää katsojia seurasta. Me halutaan kiittää hyvää yleisöä. Nähdään Jyrki Video Awards 2002 seuraavan kerran. Heippa! Hyvää yötä! Tiedätkö, Mikaela, yhtään mitä kello on? Se on liikaa. Terveisiä vaan älyyhyn tällä hetkellä. Kohta puoliin lopetetaan. Katsokaa, kohta. Tämä on näin kammottava iltapäivä täällä Helsingin Lasipalatsin edustalla tänään, että tällä me kaikki lähdetään kohta pois täältä. Mutta älkää te lopettako vielä katsomista. Lopetellaan tuossa 10 aikoihin, kun kymppiuutista aloittaa. Että katsellaan, mutta katkon jälkeen lisää matchko.
Anteeksi, saisinko katsoa hieman? Musta pörssi. Asiantuntija palveluksessa. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. One, two, three, may four. Your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. One, two, three, four. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. You know, you know. And may all your Christmases be white. Nokian huippu-uutuus 550. Puhelin, joka on myös viihdekeskus. Ja siihen ainutlaatuiset soittoäänet ja logot tuo vain Club Nokia Ring Hits. Sekä liittymäksi ilman muuta Soneran Classic Duo. Ja kaikille uusille Soneran matkapuhelinliittymän avaajille LED-valaisin kaupan päälle. Ja puheaikaa muhkeat 50 euroa. Живет в Финляндии экономист. Sen jälkeen. Hyvää yleisö, hyvä hotelli, Segerin ystävä, tämä kanava on kaapattu ja vallattu. Tämä jatkuu 6 vuotta eteenpäin. Me päätettiinkin täällä, että me jatketaan tätä ohjelmaa, että voitte ihan niin kuin ootella niitä Segeriltä jostain aikaa muualta. Ehkä kannattaa ruveta kolkuttelemaan seuraavan kerran noita kanavia. Ai niin joo. Mutta meillä on hyvä yleisö, tämänhetkiset ja entiset juontajat täällä. Meillä on viimeinen lahja teille kaikille, nimittäin legendaariseksi muodostunut Pizza Antti, Antti Pizza Pekkarinen. Haluaa esittää. Se on tärissyt. Joka on kuitenkin säätänyt tota mikkiständiin niin kuin viimeiset 20 minuuttia. Ole paikallaan. Mitä? Hyvä, hyvä yleisö näin joulun ja lopun edessä, niin haluamme esittää Enkelkuoron esittämä, legendaariseksi myöskin muodostunut Jyrki Boy. Mitäs tässä sanotaanko, että kiitos. Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Tähän on tultu. Moi. Äikö sanoa? Me ennen kivansa kuljettiin, mutta sinä pääsit parempaan kyytiin. Sinä lähdit ja unohdit minut kokonaan. Multa ovet rautaiset suljettiin, sinä sekoitit johonkin lyytiin. Nyt sä minua herjaat ja sinun uudet kaverit mua pitää pilkanaan. Jyrki, Jyrki, älä tyrki, Jyrki te osko tietyä. Jyrki, Jyrki, älä sano jos se syy. Minäkin rupesin rokkaamaan, mut sitä sinä et huomannut lainkaan. Sinä dikkailit muita ja minua et ollenkaan. Kun et suostunut sinulle pakkaamaan, minkä kirouksen niskaani saikaan. Nyt mä sinua herjaat ja minun uudet kaverit sua pitää pilkanaan. Jyrki, Jyrki, älä tyrki, Jyrki te joskus vienty. Jyrki, Jyrki, älä sanojasi syö. Jyrki, Jyrki, älä tyrki, Jyrki te joskus tiehtyä. Jyrki, Jyrki, älä sanojasi syö. Jyrki, Jyrki, älä tyrki, Jyrki te joskus tiehtyä. Jyrki, Jyrki, älä sanojasi syö. Jyrki, Jyrki, älä tyrki, Jyrki te joskus tiehtyä. Jyrki, Jyrki. Jyrki, Jyrki, älä tyrki, Jyrki te joskus tiehtyä. Jyrki, Jyrki, älä sanoja syö. Jyrki, Jyrki, älä tyrki, Jyrki te joskus tiehtyä. Jyrki, Jyrki, älä sanoja syö.
Yes, Mom. We're home. Onnea Salo. Nyt avataan Dressmann kauppakeskus Plaasassa. Housuja kaikille miehille. Voit vapaasti valikoida laajasta mallistostamme. Nyt kaikki housut ja farkut 34,95 €. Täältä tulee mammuttimarkkinat.